niin nyt mä näytän miten tehdään Stara.tk-hotelliin hahmo. Ekana tuota liity nyt ilmaiseksi. Ekana tuohon laitetaan hahmon nimi vaikka. Minä aloitan tämmöisen sekavan nimeen. Tarkistan. Joo. Mä en muista sitä ikinä. Ja sitten salasana vaikka joku. Tuohon sama. Mä en muista kyllä tuota vaikka. Tommonen jotakin sekavaa siihen. Niin ja sitten noihin kahteen. Toisen pitää laittaa salasana. Kolmanteen alimpaan pitää laittaa taas salasana. Sitten tuohon niin neljäntes alimpaan pitää laittaa sähköpostiosoite vaikka. Mä laitoin oman ja sitten vaikka joku päivä mä tuota sekaava. Kannattaa laittaa tuo oma ja minä aivan tällä sekoa jotenkin. Pistän. Laitan, että mä oon joku 40. Ja tuohon pitää kirjoittaa tuohon viimeiseen, että niin, mitä nää näit tuossa, niin siitä, että niin, se on sille, että ei mitkään kakarat tule tänne ja sitten niin, ja ettei oo ravotte. Vents. Oh. Niin nyt. Ja sitten tuohon pitää lukea käyttöehdot, niin mä ikinä luen niitä, niin mä pistän tuohon rastiin, että pääse. Sitten luo hahmo. Ja sitten niin, vähän pätkiä, niin täällä on tämmöisiä, että tervetuloa Stara-hotellin. Varsin jokin seuraavista huoneista ja aloita Stara-hotellin pelaaminen. Mulla on jotenkin lagi, niin ne huoneita, niin mä painan vaan jotakin, että valitsen näistä napukasta noista. Sitten se menee tänne Stara-hotelliin, se lattaa sitä. Sitten se menee tämmösen, niin ekana sulla on tosi paljon kolikkoja, vähän pikseleitä ja sitten niin. No tämmönen huone mulle tuli sitten niin. Ekanakin sä voit tolleen ja sitten kun painaa tuota ylimpää tuosta, niin sä voit vaihtaa täältä tyyliä ja muuta, niin kyllä sitä vasta mä ite osaan. Ja sitten niin, kun menee kauppaan, niin täältä lukee pelit, pikselit, tavarat, kirppis, osta, Starclub, viikonloppukeräilytavarat, vappu, etusivu ja muuta, niin niitä voi ostaa kolikolla, mitä tuolla just on. Ja sitten kun pistää ylhäällä vipmiin, kun sitä liity, ei toimi tuolta, niin pistää tätä kaupasta, niin ostaa Starclub. Ja sitten ostaa klubin jäsenyys. Ja sitten täältä, niin vaikka ostaa 3 kuukauden. Ja sitten niin täältä voi niin ostaa vaikka simpukoita. Ei niitä oikeastaan voi ostaa, minä en tiedä miten niitä saa, mutta niin. Ja sitten niin huoneita voi poistaa täältä, tää oli hienosti. Poista huone, minä poistan huone, niin semmoista pelailua. Ja sitten niin täältä voi mennä toisen huoneeseen, tuohon voi kirjoittaa vaikka tommoista, ei löyty mitään, niin täältä voi mennä julkisiin, vaikka Stara bussi, mikä tämä olikaan ihan sama. Ja sitten tämmöstä, niin sitten niin se on sitten vaan moro.